Morjesta. Ja hyvää huomenta. Sehän on se kellojen siirto aamulla. Kello on nyt vähän yli 6 on uutta aikaa. Eli entistä aikaa on vähän yli 5 tietysti. Tiedän, tuo kellojen siirtäminen on vähän... Minusta pikkusen ihan perseistä. Ei ole vielä pilikkiöitä. Just tulin tähän reijälle, niin pitää ruveta kokeilemaan. Olisiko ahve? Ota olla. Pitää sitten vähän käydä liikkuvatus, jos tarvii. Käydä koppuloomassa muutama paikka. Sitä ratto. Tulee tähän yrittämään. Minä vaan tuohon kameran lähelle, niin jos sattuu ruppeamaan antaa. Joo. Ei syö kalaa meikäläisellä. Tai lähtee lihaa ruoan. Muut reppii isoja kaloja. Tuossa on kaverin kalaa, niin minä teetään teille. Eihän sitä voi kun katteli sinä kahto. 510 rammo. Iso ahve. Tuolta saikaansa naapuri kalaa. Käyn vähän sekin kahtomassa. Minä nostan vehket, niin taisi lahnan sua. Kato ottaa. Lahnahan siellä on. Lahna oli siellä. On kyllä huono. Minä olen kaarannut varmaan... No ei nyt ihan 20, mutta toistakymmentä reikkiä. On muuten hyvä tämä minun reijän kairuukone, kun saisi vielä kaloa. Ja suukaira. Ja makitan kone, niin on kyllä kätevä. Ei, minä tajan tosiaan nostaa pilikit pois ja lähteä kahtomaan. Olisiko lihaa ruokkoa tarjolla? Ei tullut nyt oikein pilikkivideo, kun ei saa kaloja. Tai minä en saa. Kyllähän on otti näkyy nostavan noita, mutta semmoistahan se elämä välillä on. Mutta palaa tähän asiaan ja ollaan kuulolla. Morjensta.